No niin, eihän siinä. Jos sunkin jaksatte ja maltatte, niin 5 minuuttia käydä höpöttämiseen, niin voidaan tehdä ekaan paukin. Käykö näin? Joo. Jep. Ei kotka itse ole. 13 kuukautta sitten suurin piirtein. Ensimmäisen kerran, niin Arthur ja minusta oliko Sakki, kun siellä oltiin tällä kerralla mukana, niin tultiin tuonne Marjakosken halliin katsomaan silloisen O2B kevätkarkelon. Siinä tavattiin ensimmäiset jätket, niin taisi olla 9 kappaletta pelureita, joiden ympärille sitten oli tarkoitus, että ruvetaan kasasta älyjoukkoa. Seurahan on asettanut kohtuullisen niin kunnianhimoiset tavoitteet jo siinä vaiheessa, kun me tähän hommaan lähdettiin. Eli ei ollut tarkoitus vaan kasata älyjoukkuetta, vaan rakentaa semmoinen joukkue, että silloin aineksia myöskin pärjätä seuraavien vuosien aikana. Ja siitä rakennetaan semmoinen, että sillä on myöskin vetovoimaa uloskaan ja tavallaan imua seuraan päin tuottaa myöskin tämä joukkue. Eli aika kovat tavoitteet asetettiin ja kuitenkin meillä oli vain 9 jätkää siinä vaiheessa käsillä. No, onneksi sitten entuudesta historiasta tunnettiin paljon 96-97 pelaajia ja tiettiin myöskin, että moni oli täysin ilman joukkuetta sillä hetkellä osa ollut jo vuoden tai pitempäänkin pelaamatta ja ei muuta kuin sitten mies kerrallaan otettiin yhteyttä ja ruvettiin niin houkuttelemaan, että lähtekääs mukaan ja uuteen aajunnon tarinaan ja ilahduttava määrä kyllä saatiin sitten näitä 96-veijareita myöskin mukaan ja olihan siellä joku 97kin ja aika nopeasti lähti juttu kiirimään ja sitten tuli maakunnasta melkoisia pelurialkuja myöskin siihen mukaan ja yhtäkkiä meillä oli siinä jo yli 30 pelaajaa, mistä me päästiin vähän niinku sitä runkoa. Leokeni. Eli nähtiin viisi pelaajaa, joita jäätti leikin kesken. Sekin tiedettiin, että osalle voi käydä niin. Näin kyllä aikaa runnoitettiin tekemään varmaan ysikäsi osaessa paremmin kuvailla, että minkälainen se muutos aiempi vuosi oli. Mutta ilmeisesti ihan jonkunlainen sekä arjen muutos että toimintatapojen muutos ja vaatimuksen muutos ja niin edelleen. Vaikealta se vähän tuntui silloin keväällä. Terve! Tuutko meidän mukaan tänne? Haastavalta se silloin tuntui kesällä ja kävi muutaman kerran mielessä sekin, että mitenhän tässä loppuviimein käy. Mutta sitten siinä syksyllä lähti oikeastaan rokkaamaan kaikki se harjoittelu ja toiminta ja saatiin riittävän määrä pelaajia reeneihin paikalle ja niin päästiin oikeastaan töihin. Ekat pelit ei ehkä kuvastanut meidän osaamista, mutta siinä liian ensimmäisen pelin aikana muistaakseni 4 nenää ja joulukuun 3. päivänä tapahtui jotain ihmeellistä suunnanmuutosta ja sen jälkeen niin joukkue hyppäsi ihan eri levelille. Muistaakseni 10 seuraavaa peliä, niin 7-8 voittoa siihen kauden loppuun ja yllätyspelit jatkuivat vielä siellä jatkokarsinnoissa. Mutta tavallaan se tarina, mitä tuossa vuoden aikana tapahtui, niin se oli mun mielestä aika huikea juttu ja pitkään on tehty valmennushommia ja voin sanoa, että tämä vuosi oli yksi mielenvaihdimmista valmentajana. Tavallaan niin kuin mistä lähdettiin ja mihin tultiin ja mitä kaikkea sillä matkalla tapahtui, niin kyllä mä niin kuin hattua nostan tuolle ryhmälle, että moni heittäytyi ihan eri tavalla tuohon lajiin, mitä on ehkä aiemmin tehnyt. Ja saatiin näin hyvä tarina ja hyvä joukkue, henki tuntuu olevan, kaikki tuli toimeen toistensa kanssa ja kaikki hyväksyttiin sellaisena kuin ne siellä on. Mä pidän erittäin onnistuneena viime vuotta. Ja tästä on enemmän kuin hyvä lähteä sitten ensi vuotta jatkamaan niiden kanssa, ketkä sinne sitten mukana pystyy olemaan. Näin, eli suuri kiitos kaikesta siitä, mitä teitte, miten uhrauduitte, miten lähditte hommaan mukaan, miten hyvin suurin osa pystyi myöskin sitoutumaan kaikkeen siihen juttuun. Hienoja tarinoita, hienoja löytöjä. Ja vuosi on kalenterissa tehty hommia. Yeah. Ja sitten aina tietysti leikkiin kuuluu, haluaa Arttu Sakki kompata jotain?
mukava valmentaja, joka voisi, ryhmä olisi näin hyvä henkinen ja kehitystä tapahtuisi näin paljon, mutta se ei kyllä valitettavasti ole mahdollista. Aika älytön homma pitäisi tehdä, että ensi vuosi voisi olla kehityksen tämä samanlainen, mitä tämä oli. Olisi erittäin mukava vuosi olla mukaan. Toisaalta myös, kun me lähestyttiin tuossa keväällä semmoista niin kuin tekemisen ydintä jollain tavalla, että meillä oli paljon epätasaisuutta siinä pelaamisessa, tekemisessä kauden aikana, mutta siihenkin päästiin vähän käsiksi keväällä ja me tasoittuimme heilahtelut ja se onkin useasta on semmoinen meidän teemme, että sitä tasaisuutta lisää ja muutamia pelillisiä painotuksia uusitaan ja me lähdetään sitten taas hakee samanlaista kehitystä, se voi olla vaikea saada, mutta kehitystä on tapauksessa. Meillä on tuossa aikamoinen määrä pokaaleita, palkitaan eri kriteereillä pelaajia. Joukkue oli semmoinen, että mun mielestä jokaiselle voisi löytää jonkun palkinnon, jos liikseen haluaisi, että niin kuin kaikki toi jotain hyvää tuohon joukkueeseen, mutta tässä on nyt sitten tietyillä vähän perinteisilläkin nimittäin noita pokaaleita jää. Lähdetään 10 viirehti vainakaan niitä. Ja yksi kerralla. Lähdetään nyt vaikka tuolta alhaalta liikkeelle. Eli me on koko kauden ajan seurattu tätä harjoitusmääriä. Ja ne löytää sieltä tällainen itsekin, jos osaa nimen huutoa käyttää. Eli ahkerimmat harjoittelijat palkitaan ja tässä oli kaksi pelaajaa selkeästi muita edellä. Ei pystytä sanoa, kumpi oli ahkerampi kuin toinen, koska toinen kävi myöskin muissa joukkueissa harjoittelemassa. Itse molemmat pelaajat olivat muissa joukkueissa myöskin harjoittelemassa. Ja meillä on todelliset mahdollisuudet. Mä sanoa, mutta meidän ahkerimmat harjoittelijat viime kaudella oli Kimmo ja Leevi. Kimmo, saatko se tänne kyllä? Kimmo. Puhutaan illalla sitten. Tuossa. Paikalla Kimmo puhuu, että moni. Me jäi sinne ottelemaan jos muita palkkoja. Lahalle on kyllä se. Sitten palkitaan joukkuepelaaja ja sanoisin näin, että meidän joukkue ei varmasti olisi tämmöinen kuin se on, jos meillä ei olisi tätä henkilöä ollut mukana tässä toiminnassa. Äärettömän voimakas, yhteenhitsaava pelaaja kasasi joukkueen, piti joukkueen niin kuin joukkueena ympärillään lipussa. Kulla-arvoinen pelaaja meille kaikilla tavoilla. Kiitos Rove. Hyvä ratsu. Hyvä väri. Mä oon just tullut pois. Mä puhun ehkä sitten myöhemmin lisää tässä. Jätän seuraavia pysteihin. Enkä ole kaikkia tämän vuoden sanoja nyt. Jees. Inkinen. Seuraava pokaali menee meidän joukkueen taistelijalle. Semmoinen ominaisuus, minkä toivoisi löytyvän tietysti kaikista pelaajista, mutta osasta se löytyy helpommin ja osasta se löytyy vaikeammin. Mutta jos nyt tämä pelaaja, joka nyt palkitaan, niin pisti kyllä silloin kun oli peli käynnissä, niin pisti kyllä itsensä varmattomasti likoon ja antoi vähintäänkin kaiken itsestään. Mä voisin sanoa, että jos jokainen pystyisi niin paljon jättää itsestään kentälle, niin olisi muuten aivan helvetin vaikeasti voitettava ryhmä. Ja ihan selkeä kaikkien coachien valinta. Jesse. Sitten enempää.
Muutka on puhunut niin kuin minä. Ei. Minkki vähän ottaa tunnin puheen. Kuka? Kuka pistää tunnin puheen? Minkki. Onko näin? Ei. Voidaan olla Penkosen kanssa. Ei mitään, meillä on seuraavana tuossa tämmönen titteli kuin vuoden yllättäjä. Palkinto ja täytyy sanoa, että kun uusia pelaajia tulee ja semmoisia, joiden kanssa et ole hirveästi toiminut, niin ei oikein aina tiedä, mitä sieltä tulee, mutta nyt täytyy sanoa, että tänä vuonna kyllä tuli semmoinen löytö tuolta kulmilta, että jäähän jännityksellä odottaa, mitä tässä vielä tapahtuu seuraavien vuosien aikana, eli tuu vaan puhumaan Minkkille. Kiitos. Kiitos. No niin, sitten meillä on vuoden tulokas. Tää on varmaan paljon selvempi kuin paras pistemies palkinto. Oikeastaan tietysti uusi joukkue ja kaikki on tietyllä tavalla tulokkaita joukkueessa, mutta otan nyt näin, että palkitaan vuoden tulokas tai vuoden juniori tai vuoden mikä tahansa vuoden neitsyt. Se on, mutta kyllähän meillä yksi kaveri tästä nuoriso-osastosta niin otti semmoset stepit eteenpäin, että ei muuta kuin oksat pois ja hienoa, että homma jatkuu meillä vielä Timin kanssa ensi vuonna. Timi! Kisa oli aika tiukka, Minkki hävisi kahdella pisteellä loppuviimeen, mutta
Aika kova.
vuoden hessu. Eli vähän kaikki menee vähän sinne sun tänne. Tuu leukeni vaan. Täällä ihan koko asu illaks. Sulla on tässä paita. Kukana on myös siitta. Ja löytyy myös kaprihousut samaan suosiin. Voi pitää ylle se niin kuin haluat. Sitten vuoden pörssikärkeä Daniel Kuhmonen edelleen. Aloitetaan vähän enemmän sitä viimeistä. Joo, tosiaan nämä palkinnot menee nykyään sitten jatkossa teidän omilla nimillä. Eli vuoden pörssikärkeä sitten vuoden Daniel Kuhmonen ja näin pois päin. Kannatti kerrankin tehdä jotain. Ai vitsi, vuoden juustu siirrä. Tuli erittäin hieno kausi. Vähän arvelusti, kuten nyt tuli, mutta ei arvelta enää jää. Kolmella O2. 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 Kol